Terve! Mun nimi on Kasper ja tervetuloa uuden YouTube-videon pariin! Tänään me tehdään katsojien ehdottamista oudoista makupareista hienoja gourmet-annoksia, tai ainakin mä yritän, jos se onnistuu jotenkin. Mä oon nyt käynyt kaupassa teidän ehdotusten perusteella. Mun ostoslistassa oli tänään karkkia, paulavanukasta, banaania, ruisleipää. Mä en itse asiassa melkein koskaan ota ruisleipää, mutta nyt on sitten sitäkin, niin mun pitää sit syödä nää loppuun, jos niitä jää vielä tämän videon jälkeen. Kurkkuu, nakkeja, nam. Fatserin sinistä. Ja tässä näyttää nyt olevan aika vähän, mutta se on siksi, että suurin osa teidän ehdotuksista multa löytyy jo tuolta mun jääkaapista ja pakasteesta. Tämmönen disclaimer tähän väliin, että jos välillä kuuluu tämmöstä ääntä. Mun kämpässä on jostain ihmesyystä tosi paljon kärpäsiä. Mä olen siivonnut täällä, mutta ei ne kärpäset lähde sillä, että mä rätillä vedän näitä pöytiä. Että mä en tiedä, mistä ne tulee. Hei, nyt mä keksin. Ne tulee varmaan tuolta, kun on kuuma kesä, niin mä oon joutunut pitää ikkuna auki, niin sieltä tulee kärpäsiä. Täällä on varmaan niin hyvät tuoksut, kun meitsi laittaa huippuruokia. Se siitä hölinästä. Mä kysyin teiltä taas YouTubessa yhteisö välilehdellä, että mitkä on teidän katsojien lemppari outo makupareja. Ja tehän ehotitte. Täällä on yli 200 kommenttia. Joten ensimmäinen, joka on semmonen itse asiassa, mitä mä oon aina halunnut kokeilla, kurkku dipattuna sokeriin, joka kuulemma maistuu ihan vesimelonilta. Here is our cucumber. Se saa helposti auki tälleen. Tämä menee. Tää saa varmaan tälleen helposti auki. Ja kurkun vois pestä, eiks niin? Mä en kyllä tiedä, miten me tästä saadaan nyt joku gourmet-annos aikaiseksi. Se olisi hauska, että tähän saa semmoisen lisäaspektin siitä, että mä yrittäisin tehdä näistä ja oudoista makupareista jotenkin sellaisia hienoja annoksia, mutta en mä kyllä todellakaan tiedä, että miten mä saan tästä mitään hienoja annoksia. Otetaan nyt vaikka ton verran tota kurkkua, eiköhän se riitä. Ja laitetaan tää jääkaappiin. Minkälaista muotoa me nyt niinku haettais tässä? Otetaan tämmönen lautanen. Minkä tästä sais veistettyä? Mä teen silleen, että mä leikkaan nää reunat tästä niinku pois. Tää onpa rentouttavaa. Te saatatte nyt miettiä, että mitä ihmettä sä Kasper oot tekemässä, että eihän tää nyt oo mikään veistos. Joo, ei tää kyllä ookaan mikään veistos. Laitetaan tää vielä puokkiin niinku tolleen. Ei muuta kuin hajaa. Kattokaa! Tää näyttää ihan joltakin marmelaadilta. Tästä tulee nyt se mun upea gourmet-annos. Toi asetellaan tolleen. Vitsi, mä sain hyvän idean. Mä joskus ostin tämmösen spiraalileikkurin. Mä joudun leikkaan tosta nyt vähän pois. Mä syön tän kaiken, tää ei mene roskiin. Eli nyt jos joku siellä on, että isä heittää ruokaa roskiin, niin mä syön tän kaiken. Mä oon kuule kova poika syömään. Wow, tuleeko sieltä? Mun lasit meinaa tippuu. No niin, ehkä tää nyt riittää. Tällä vähän koristellaan. Ei tää kyllä kovin hienon näköinen. Nyt entäs tohon viereen laittaa tommosen kurkkusalat. Ei toi näytä hyvältä. Annoksen ulkonäkö 0-5, mutta maku ratkaisee. Oliko se, että sen piti maistua vesimelonilta? Nyt maistetaan. Kyllä tää maistuu vesimelonilta. Se maistuu myös kurkulta, vaikka kurkku ei oikein maistu miltään. Mutta kyllä siinä kurkus kuitenkin on semmonen ominaisuus. Onpa muuten jännä. Tää on hyvää. Ehkä mä voisin ruveta karkin sijasta syömään tämmöstä. Tää on ihan sairaan terveellistä. Toimii. Nyt testataan nakkia Paula vanukkaassa. Hyi! On Paula lehmä cool. Se voittaa kaikki muut. Saa vanukkaasta täplikkään sen vie kielen mennessään. Shoutout Lidlin Dulano-nakit. Ootteks te tosissanne? Mä en tiedä, onks nyt mua huijattu. Voiko tää oikeesti olla hyvää? Epäilen. Tästä ei kyllä saa millään hienoa gourmet-annosta, joten en lähde edes yrittämään. Mennään suoraan asiaan. Onpa hyvin erikoinen. Mä tykkään nakista, mä tykkään Paulasta. Ei tää oo pahaa. Tää on vähän, tässä tulee vähän semmonen olo, että tää nyt on niinku ruualla leikkimistä vähän. Mutta mun pitää syödä tää, niin sitten tää ei oo. Mä nyt syön tän yhden nakin ja tästä ei puhuta enää. Hyvin erikoinen makuelämys. Seuraavaksi ehdotetaan banaanisiivuja ruisleivän piällä. Meikäläinen pistää testiin. Välillä on semmosia raakoja panskuja kaupassa, niin tää on aika hyvän kynsyn. Tässä tulee Korfen kokkausvinkki numero joku. Kannattaa aina käyttää terävää
veistä. Okei, no tää ei terota veistä, mutta se suoristaa nää veitsen terät. Onko nää fänsejä siivuja? Mulla kävi mielessä, että mä oisin aukassut tän ruisleipäpussiin tolla veitsellä sillä japanilaisella kokkiotteella. Sitten mä ajattelin, että ehkä siinä ei ole järkeä, koska sit mä en saisi tätä pussia suljettua ja mä joutuisin laittamaan näihän toiseen pussiin. Oliko tässä nyt tarkoitus laittaa tänne alle ensin rasvaa? Tuleepa nyt tosi fans, kuule aivan sama, en mä nyt jaksa. Tää on ihan samaa makusta kuitenkin. Niin. Ja taas nää lasit tippuu. Mun pitäis palkata tänne mun videoiden teon ajaksi joku lasien nostaja. Nostaisitko lasini? Anteeksi, mitä? Mitä? Sairaan! Hyvä! Itse asiassa mä ajattelin, että tää on varmaan hyvä, koska niin moni ehdotti tätä, mut että tää on näin hyvä! Mä en yhtään ihmettele, että tätä on ehdotettu näin paljon. Oliks mulla joku toinen banaaniresepti, tyyli, että uitetaan banaania suklaassa, mut ei, eihän se oo outoa. Niin nyt mä muistan! Se oli, että uitetaan keitettyä kananmunaa suklaassa! Hyi! Pistetään testi. Hetkonen, miten kananmunaa keitetään? Laitetaan tuonne kylmään veteen kananmuna. Älä rikki mene muna, älä muna mene rikki. Hyvä, ei mennyt. Kun muna kiehuu, otetaan munakello. Sillä välin, kun toi vesi tossa alkaa kiehumaan, niin me voitais valmistella meidän suklaa. Ei nyt laiteta kaikkea, koska mä syön nää niinku sit iltapalaksi. Mulla on aika paljon iltapalaa tulossa. Vitsiko on hyvä. Sitten on pitkä aika, kun mä oon viimeksi syönyt Fatserin sinistä. Hyvin nyt lensi vähän. Shout out Fatser. Jos haluatte vink vink tehdä meikäläisen kanssa yhteistyötä, mä voisin teidän suklaasta valmistaa vaikka suklaakuoritetun kananmunan, niin kuin mä, no mä teen sen nyt joka tapauksessa, niin jos tehdään mainosvideo, niin mä en sitten sylkäse tonne vahingossa niin kuin äsken. Mulle tuli nyt vähän semmonen epävarma olo itsestäni tässä, että onko mun naamassa suklaata, että mun pitää nyt ihan käydä tarkistaa peilin edestä, että onko mun naamassa suklaata. No ei ollut, mutta hyvä, että tarkistin, koska olisahan se aika kurjaa vetää tää video loppuun sillä, että olisi suklaata täällä. 7 minuuttia. Eihän mun erikseen tarvitse tehdä mitään vesihaudetta. Meillähän on tossa vesihaude. Tässä pidetään, niin ne sulaa toho. Ja nyt kun toi on niin kuuma, ja mä en halua, että tälle mun rakkaalle pöydälle tulee palovaa. Niin laitetaan siihen tommonen. Ja ai niin, tässä mulle tässä muuten mulle tuli kerran palovamma ja meinas tulla nyttekin. Klontsiin niinku sit nostaa tolleen. Ei kyllä kauan niinku tarttunut pitää tossa lämmöillä, että tää alko sulaa. Ulala. Mä nyt vasta tajusin, että mun munakello ei enää pyöri. Ei se on mulle siitä sitten viittinyt ilmoittaa mitään. Toimiva munakellohan sanoo, että niin meikäläisen munakello ei sano yhtään mitään, niin ne on nyt varmaan sitten overcooked eggs. Ei voi minkään. Siis oikeesti mulla on niin hiki, että mun on pakko nyt ottaa käyttämätöntä vessapaperia ja kuivata vähän täältä, että noin mun lasit pysyy päässä. Mä en tiedä, nyt tää on jotenkin vähän kostea, että pitääks tää antaa kuivua, mutta ei kun pyöritellään heti vaan suklaassa siellä. Aika hienon näköinen, tommonen upea. Laitetaan nyt kaikki tohon sitten. Hetkeksi jääkaappiin sit vaikka. Nyt kun meidän suklaamuna on jähmettymässä tuolla jääkaapissa, tehdään siihen kylkeen karkkimunakas. Ei muuta kuin otetaan tämmönen pannu vaikka ja otetaan nyt tää mun hieno Chinese kippo. Ching chang chong. Laitetaan nyt vaikka 2. Kattokaa, osaanko mä rikkoa sille yhdellä kädellä hienosti niinku kokit. Osasin, mutta mitä te ette näe, niin tää on ihan täynnä tämmösiä pikkupaloja. Kuunnelkaa. Mä ostin vaan tätä varten sopivan määrän karkkia. Laitetaan nyt vielä vähän lisättyä sokeria. Ei tässä muuta lisäaineita oo. Nyt kun mä kävin jääkaapilla, niin karu totuus. Tää näyttää nyt vähän niinku tää ois tullut suoraan kananpyllystä, että no sieltähän se siis tulee, mutta että niinku, että tätä ei ois niinku pesty ollenkaan. Että kyllähän ne yleensä pestää siinä välissä. Sanonko, että ei kyllä tekisi nyt mieli maistaa yhtä, mutta maistetaan nyt sitten. Ei juman kauti. Tää haisee kananmunalle ja suklaalle yhtä aikaa. Tää kombo ei vaan toimi. Tää on aivan hirveetä. En syö, mä laitan tää roskiin. Laitetaan ripsiöljyä. Sekotellaan. Ei muuta kuin munakas paistumaa. Tolleen. Noi suklaat näyttää ihan nokeille. Tässä on niin paljon sokeria, tää ei voi olla paha. Tää on kuulkaa semmoista herkkuu. Siinä on Michelin annos. Jopa nää lakritsit on jotenkin niinku vähän sulanut. Ai, kun oli kuuma. Ihan hyvä. Tää on ehdottomasti parempaa kuin se keitetty kananmuna. Jäätelöä erilaisilla twisteillä oli ehdotettu. Joku oli ehdottanut, että ranskalaisia jäisenä. Mutta en mä oikein tiedä, että onko se hyvää. Niin mä ajattelin kyllä nyt vähän fritata niitä ranskalaisia. Keijut menee nyt sinne. Mä maistan nyt sitä teidän ehdottamaan vaniljajätkiä sitten soijalla, oliviöljyllä ja keijulla. No mummon. Kyllä se vaan näin on, ettei nykypäivänä osata enää tehdä kunnon ranskalaisia.
Nämä ovat mummon eli minun aivan omin kätösin tekemiä ranskan perunoita. Joten jos nämä eivät sinulle maistu, niin sitten on kyllä makuaistissa vikaa. Kiitos mummo. Mutta nyt me jatketaan. Aina kun friteraa, niin kannattaa ottaa tämmönen. Mikä tää nyt on? Tämmönen. Niin täällä tämmöisellä voi sitten, jos syttyy se palo, eli jos tuolta tulee, että fire, niin sitten sä voit iskeä siihen tulen päälle tän tämmösen. No niin, siinä on ranskikset sitten. Nyt tulee 3 annosta. Tossa on yksi annos, ja siinä on toinen annos, ja kolmas annos. Näiden yhteenlaskettu summa on niinku yksi iso semmonen normaali kiva jätkiannos. Tai en mä tiedä, onko tää niinku teidän mielestä normaali, mutta mä en tiedä paljon tätä soijaa pitää laittaa. Laitetaan nyt vaikka ton verran. Sitten toinen oli, että oliiviöljyä. Kolmas annos, joka koostuu näistä meidän itse mummon itse tehdyistä ranuista. Mitä te veikkaatte, mikä näistä on paras annos? Mun veikkaus on, että paras on toi ranut ja vaniljajäde. Tää on aika kuuma tää rane, toivottavasti mä en nyt polta suutani. No näin olisi muuten pitänyt lisätä suolaa. Onpa mitä hyvää, todella hyvää, aivan ihanaa. Ja tämän mä uskon ehkä olevan toisiksi paras, eli oliiviöljy ja vaniljajäde. Tää jotenkin tää oliiviöljyn maku jotenkin muuttuu vähän. Tykkään! Jatkoon! Sitten on meidän viimeinen. Musta tuntuu, että tää on kaikista pahin. Oksennusvaroitus. Suolaisen ja makean kaunis kohtaaminen. No hei! Ei tää oo kyllä kovin hyvä tää soija vanilja jätski. Ei jatkoon, koska toi soija on niin suolasta, se kumoo kokonaan ton jätskin makeuden. Mun mielestä tässä oli itseasiassa kaikki, mitä mä olin niinku vähän miettinyt, että mä tällä videolla kokeilen. Kiitos kun katsoit tän videon. Paina tykkäys. Tilaa kanava, jos et oo vielä tilannut. Kommentoi jotain ja nähdään seuraavassa videossa. Moikka!